pakastaa. Sillä on tosiaan päässä vika, joka tätä keliä rakastaa. Piirun verran yläpuolen nollan jököttää. Tuo lämpömittari tyly ja autot paskaa lennättää. Rapalätäkköä kierrän, että tennarit kastu ei. Päänahan verille hierrän, mutta vitutus katoo ei. Kapakassa on ainakin kuivaa, se ikuinen totuus on, kun katson kyppariaan uivaa, joka mulle toi lonkeron. Ei kahta samanlaista, olotilaa löytyneen, kun ei sada eikä paista, eikä pakkanen pistele. Vai kun tätä keliä ei tulis enää koskaan. ¿Cómo se siente por no hacer el Potro Bark? Algo ofuscado. Tengo un poco de rabia, pero ya calculé la velocidad y el tiempo para alargarlo, o sea que esta es el mejor Potro Bark. Synkkä kaupunki tammikuun lauantai. Joku muuttokuormaa kantaa, joku tarpeeksensa sai. Rappu käytävästä valo vaihtuu pimeyteen. Viiman lävitseni puskee, en tiedä mihin meen. Se että mä vihaan loskaa.